Joo, aamua. Tossa mä just sain täällä tiskattua. Ei tullutkaan lunta, ei ole vielä tullut ainakaan. Se oli joku pientä tihuttelua, että tulisi lunta, mutta ei tullut. Täällä mä oon saanut tiskattua. Sitä vähän valoa, että nähdään täällä. Tossa tiskattu. Tossa ja... On nyt tiskattu täällä. Tällaista. Ja tossa oli, mä löysin kaksi, ei kun yhden ainakin. No sanotaan, tää ensimmäinen, minkä mä löysin ton tämmösen hauskan Iltalehden, ei kun tää oli Ilonasta löydetty tämmönen, tää on tämmönen uskomaton laki. Naisia saa kuvata hameen alta. Eli se on tänään julkaistu, niin mitä mieltä olet, jos Suomeenkin tulisi samanlainen laki, että naisten hameitten alle saa ottaa valokuvia ja videoa tai valokuvata? Naisten hameen alle saisi valokuvata, niin se olisi kyllä 5/5. Sitten siitä ei sen enempää, miettikää itse, käykää itse katsomassa. Ja sitten tämän viikon teema on oletko vapaa? Teema on vapaus. Oletko olevasi vapaa? Käy äänestämässä tuolla Facebook-sivuilla. Käy ihmeessä äänestään, koetko olemassa vapaa? Itse koen, että olen vapaa. Kävin äänestämässä. Käy sinäkin. Osallistu keskusteluun. Ja tällaista. Tästä lähtee vielä tämä keskiviikko tästä. Ja ei muuta kuin hyvää keskiviikkoa kaikille. Ja mä laitoin tossa ton puhelimen latautuun. Itse käyttänyt tätä. Wow. Tätä luuria. Kun mä jostakin syystä tykkään näistä simpukkamalleista. Noi on niin helmiä. Ja mä käyn äkkiä tosta katsomassa yhden jutun. Sitten mä kattelin tuolta itselle uutta kännykkää Expertin sivuilta. Uutta kännykkää Expertin sivulta kävin katsomassa, että uutta fanikännykkää. Mullahan on tämä, ja sitten on toi latauksessa toi Samsung Monte on, mutta kun siinä on se ääni mennyt jotenkin paskaksi, ja tästä ei akku kestä paljon mitään, niin semmoista uutta kännykkää on ajatellut kattoo. Ja hinta olisi tällaiselta kuin Samsung GTE 1200 puhelimesta. Tänne hinta on tänä netissä 14,09 €, että jos se liikkeessäkin on saman verran, niin ei ole paha hinta puhelimesta, joka olisi fanipuhelimena pelkästään toimiva puhelin. Mitään herkkuja siihen ei tarvita, vaan että sillä voidaan tekstiviestiä ja sitten voidaan soittaa, vastata puhelimeen, soittaa, tekstata ja tällaista, niin ei mitään muuta tarvitse se puhelin. Tämmöstä ei mulla tähän aamu on muuta. Kohta laitan pyykit tuleen ja tällaista. Eli tämmöstä tähän keskiviikkoon tästä ja mä jatkan tästä. Tiskit on tiskattu, kohta pistetään pyykit, kohta menen suihkuun. Ja tämmöstä ja varmaan katselen vähän, varmaan tosta jatkan katselemista Pakosarjaa. Jatkan sitä, kun itseltä löytyy täältä. Näytetään täältä. Niin. Siinä on kakkososa. Siinä on kausi kolmonen. Siinä on kausi nelonen. Ja sitten on vielä tämä
lopullinen pako. Koko sarja löytyy täältä. Ja sitten tuolta löytyy nauhoitettuna vaikeasti tapettava löytyy sieltä. Ja sitten löytyy hauska, mulla ei sitä ole vielä tolle videolle, ei kun tolle DVDlle, ei ole vielä tätä yhtä kyseistä. Pitäis omata tää DVDkin tästä. Oi, mikä herkku. Van Dammen Kyborg. Eli erittäin loistava. Suosittelen katsomaan tällaisen elokuvan kuin Kyborg. Tässä on jotain, vaikka tää on K18, mutta tässä on jotain vuodelta 1989. Erittäin herkku. Ei muuta kuin mä jatkan tätä keskiviikkoa rullaamaan eteenpäin ja tällaista, eli mennään tästä. Mites sinun keskiviikkosi on lähtenyt käyntiin? Huonosti, hyvin vai miten? Tämmöstä. Mulla lähtee tästä ihan mukavasti. Tällaista ja ei tässä sen näpyttelemistä tässä keskiviikossa. Katsotaan, miten keskiviikko lähtee käyntiin ja tällaista se menee. Ja torstai, katsotaan nyt sitten, että tästä se lähtee. Ja joo, niin mä näytin jo tuossa aikaisemminkin. Tossa jo aamupalan söin, tai aamupala. Ei ollut mikään terveellinen aamupala, niin kuin kuvasin senkin jo videolle, ja laitetaan sekin tulee tähän loppuun sitten vielä. Mutta ei tässä muuta, ja täällä ei ole mitään sellaista erikoista nähtävää tässä jääkaapissa. Näin on köyhän jääkaappi rullattu tyhjäksi. Ei ole mitään täällä, ei ole pakkasessakaan kuin vähän kasviksia ja tällaista. Ja niin kuin, vähän niin kuin se yksi, oliko se ekspertin vai minkä mainos se oli, kun mainostettiin sitä, että nyt jääkaapista meni jo valokin, kun ei ole enää mitään syötävää, niin valokin meni. Ei ole muuta kuin tämmöstä, niin näillä pärjätään lauantaina vasta kauppaan, että nyt on keskiviikko vasta lauantaina sitten kauppaan. Tämmöstä. Ei mulla sitten tähän keskiviikkoon muuta kuin hyvää jatkoa kaikille ja muistakaa olla 9 aikaan TVn ääressä. Valitkaa kanavanne, MTV3 tai TV2, kello 21.00. Kaikille jotakin, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin täältä. No niin, pistin tommosen pienen, ei mikään ehkä terveellisin vaihtoehto nyt lähden aamuun, mutta mennään tällä aamulla. Näin, eli juustoa ja kaalia ja vähän ketsuppia, niin tässä on tän keskiviikon aamupala. Muuta kuin ei on nytten ja kattokaa jääkaapin tilannettakin vielä, näytetään nyt jääkaapin tilannekin sitten. Köyhältä näyttää, kaalia löytyy, leipää on, nyt ei oo sitten juustoa leivän päälle. Omenoita on, mandariini on, omenaa on. Tällaiset on meikäläisen tunnelmat täällä, vasta lauantaina kauppaan, näihin kuvia tunnelmiin. Täältä.